Tervehdys täältä Hämeenlinnasta. Me tehdään tällainen tallennus, koska meillä on ryhmätoimintoja tässä samaan aikaan. Toivottavasti teillä on kausi alkanut tosi hienosti. Annetaan tällainen pieni video teille meidän vaikuttamisesta. Ja me ollaan täällä Hämeenlinnassa pyritty vaikuttamaan oma Hämeen asioihin, näihin omaishoidon asioihin, tuomalla julkisesti näitä omaishoidon asioita esille lehdissä, Facebookissa. Mitäs vielä? Sitten Miia Heinonen täydentää sieltä. Joo, eli siis on Heinosen Miia on yhdistyksen hallituksen jäsen, mutta on myös aluevaltuutettu. Ja olen kokenut, että aluevaltuutettuna mun yksi tärkeimmistä tehtävistä on viedä omaishoitoa, omaishoitajien tilannetta ja omaishoitajien niin kuin olojen ja elämän parantamista eteenpäin valtuutettuna. Ja mä tein vuosi sitten toukokuussa aloitteen Kanta-Hämeen hyvinvointialueen valtuustolle tämmöisestä omaishoidon neuvottelukunnan järjestämisestä. Ja se aloitehan sai sitten siellä valtuustossa oikein hyvän ja positiivisen vastaanoton, eli monet valtuutetut allekirjoitti sen aloitteen. Nythän se aloite oli sitten, siitä pyydettiin erilaisia kannanottoja, ja se aloite oli tulossa meille lautakunta ja valtuusto uudestaan päätettäväksi, mutta se oli meidän listalla 6.6. esityslistalla, mutta se otettiin sieltä sitten pois, että sitä ei vielä käsitelty, koska mun ymmärrys on se, että näitä tämmöisiä aloitteita erilaisista neuvottelukunnista on useampikin, niin sitten halutaan valmistella niistä neuvottelukunnista niin kuin samanlaisia ja samoilla kriteereillä ja ehdoilla täyttäviä. Mutta itse mä henkilökohtaisesti näen, että omaishoidon neuvottelukunnan on oltava sellainen, jolla on oikeasti jotain merkitystä omaishoitajille, että siinä olisi virkamiesvetoista osittain. Myös pitäisi olla valtuutettuja ja sitten pitäisi olla mukana myös yhdistyksen edustaja. Ja sitten sitä voi katsoa sitä niin kuin enemmän vielä sitä kokoonpanoa. Mutta sellainen neuvottelukunta, joka selkeästi pystyisi edistämään omaishoitajuutta ja pystyisi tuomaan sieltä myös kentältä tulevia tärkeitä asioita niin ihan päätöksentekonsa. Tässä tuli nyt se aloitteen tärkeys, ja mä koin sen itselleni todella sydämen asiaksi ja aion sitä asiaa niin paljon edistää kuin pystyy. Joo, ja mehän ollaan sitten vielä täällä yhdistyksessä, kun saatiin nämä omaishoidon kriteerit nähtäväksi tosin aika myöhään, niin käyty punakynällä niitä läpi ja laitettu muutoksia ja soiteltu Miian kanssa, että mitä asioita sieltä pitäisi muuttaa, mutta yksi asia, mitä me saatiin sieltä muutettua, niin se, että me saatiin subjektiivinen oikeus työssäkäyntiin omaishoitajille sillä lailla yleisesti lausuntona, mutta totta on, että omaishoidon tuen kriteerit on tiukentunut täällä Kanta-Hämeessä ja siitä nähden, että lasten omaishoitajat tulee tippumaan, ainakin nepsylasten vanhemmat tulee tippumaan omaishoidon tuen piiristä. Täytyy tarkkailla sitä tosi tarkkaan tässä, että mietitään, että miten me sitten tähän pystytään vaikuttamaan, että katsotaan nyt, että kuinka moni sieltä lähtee tippumaan. Mutta todellakin kysymyspatteristo on tosi tiukka, koska meillä kävi justiin toukokuussa arviointia ja itse tipun 2-1, vaikka meilläkään se tilanne ole kovin helppo. Eli pyörätuolissa nostetaan ja ei ole jalkoja lapsella, niin ykköstukeen pisteet ylsi
ellei sitten tulla tätä arvioimaan sitten ylöspäin, että siellä on pieni tällainen mahdollisuus, mutta päätöstä ei ole vielä tullut, eikä ymmärtääkseni kovin monelle muullekaan lasten omaishoitajille ole tullut vielä päätöstä näistä asioista. Yksi voimavara, mikä meillä on tässä, niin just Miian kanssa puhuttiin, että meillä on tosi paljon niin kuin yli puoluerajojen pystytään keskustelemaan, että valtuustossakin on tosi paljon tuttuja ihmisiä, kenen kanssa pystyy sitten keskustelemaan ja sitä kautta myös pystytään vaikuttamaan. Se on totta ja mun mielestä se on myös erittäin hienoa, kun ajattelee aluevaltuustoa, että on kuitenkin niin tärkeästä asiasta kysymys, niin kyllä yli puoluerajojen valtuusto on ollut hyvin niin kuin positiivinen ja niin kuin ajattelee myös näitä perheitä ja näitä lapsia ja näitä omaishoidettavia. Ja sellaisen mä tähän vielä sanon, että meillähän kävi Kanta-Hämeessä niin, että meidän omaishoidon tuet nousi, vaikka ne ja kriteerit tietysti tiukkeni aika paljon, mutta myös se rahallinen summa, se nousi ja se tuli hallitukselta valtuustoon. Ja itse sitten valtuutettuna silloin joulukuussa, kun näitä päätettiin, niin pidin tietysti valtuustossa puheen, jossa koin, että tämmöiset nuoret hoivaajat, joista niin kuin meidän piireissä puhutaan, mutta jotka on todella aika vieras käsite niin kuin yleisesti ottaen. Kun puhutaan omaishoitajuudesta, aina ajatellaan, että se on vammainen lapsi tai puoliso, joka hoitaa toista, mutta tämä nuoret hoivaajat on tärkeä asia, jonka mä halusin tuoda siellä valtuustossa niin kuin esiin. Ja tosiaan 557 on meillä nyt se ykköskriteeri, 703 on kakkonen, 3 on 1307 ja sitten meillä on tämmöinen 4, joka on sitten erityistilanteessa 1820 €, joka voidaan maksaa, mutta mä luulen, että ihan kauhean montaa näitä ei tule. Se on maksimissaan puoli vuotta voimassa. Eli just joku saattohoitoa tai odottaa siirtymistä laitoshoitoon, niin se on siihen tarkoitettu. Joo. Tuleeko meille muuta mieleen vaikuttamisesta? No kyllähän totta kai se teidän yhdistyksen, tai meidän yhdistyksen, siis jotenkin tuntuu, että se tehtävä, mikä on, niin se vaan niin kuin koko ajan tulee tärkeämmäksi ja on tärkeämmäksi niin kuin omaishoitajien saada apua ja tukea ja tehän teette siellä toimistolla ihan mielettömän tärkeää työtä te työntekijät ja sitten totta kai kaikki meidän vapaaehtoiset ja sitten ne vapaaehtoiset, jotka käy niin kuin kodeissa, nämä kodin tai hoitajat, ja sitten totta kai vapaaehtoiset, jotka sitten kuulutaan hallitukseen tai näin. Meillä on paljon tehtävää. On, mutta meillä on kaikilla, niin. koko Suomessa. Se on just näin. Kyllä. Mutta me ei varmaan tämän pidempään, että toivotellaan teille hyvän ilon ja hyvää syksyn alkua. Kyllä. Hei vaan. Niin, hei hei.